Siinä on lauantai-päivän lepposta menoa. Toi kauimmainen tuolla. Tuo on Leenu. Tos on Nekku. Tässä on Pyry. Ja tos on Nyyti. Leenu on vanhin. Sitten on Nekku. Sitten on Nyyti. Ja sitten on tää juniori, Pyry. Sängyn päällä, kun tulee makoilleen, niin kyllä ne nopeasti tulee mukana. Ne on niin ihmisläheisiä kissoja kaikki. Nyt! Kato tänne päin. Ei jaksa. Väsyttää liikaa. Ruokalepo.